And on the other side of the bracket, on mat number 3, the second semi-final, Emma Heronen and Lisa Mott. Emma! Emma! Emma, come here! Beta 3 yet, Gadi! I know Beta 3 yet, Gadi! Santa Bronson, you are Han Beta Gadi! Hyvä Emma, 2-0. Yli Silja! Oi! Mat number 2, and the tarkkana vaan! Kunnon paine! Otsa nimusi, otsa nimusi! The first semifinal, Ville Heikkonen meets Marko Männinen. Otsa nimusi vaan! Kunnon paine! Ei jaksa pitää siinä kauan. Tarkkana pään kanssa, tarkkana pään kanssa! Et mene polvelleen! And at the same time, on mat number 2. Aja, aja! Paras, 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 paras! Pikkote, paras, paras, paras! Hyvä Sirja! Ei hyvä, ei hyvä! Aja! Aja! Kupaamme, kupaamme, katsotaan vaan mennä! Aika kireä! Rauhas vaan, Silja! Aja!